Kas näin, nyt katsotaan Hyundai Kona Electric sähköauton sähkömagneettisen kentän voimakkuus. Menen sisälle ja mitataan sitä. Laitetaan käyntiin. No nyt tässä ei ole siis käynnissä. Elikkä siinä on silti korkeat säteilyarvot koko ajan. Hyvä. Ja voidaan laittaa käyntiin, niin katsotaan sitten. Ja heti lähti erittäin korkealle. Ja toi vilkkuminen ilmaisee sitä, että erittäin huono juttu. Joo, kyllä on. Paljon kiitoksia. Katsotaan vähän kun ajetaan, että vaikuttaa. Katsotaan. No näin peruutuksessa. No kyllä se on toi Extreme. Tässä tulee oikein. Huhhuh. No kiitos, riittää. Mä en uskalla olla kyydissä tämän enempää.